mennään ruokkimaan kanat, siat ja vuohet ja siivotaan niiden tarhat. Sepetno jo odottaa tuolla. Sitten mennään. Niin niitä jyviä ripotella tähän. Possut on ihan innoissaan siellä vieressä. Eli 7 jälkeen kaikki saa aamupalaa ja kaikki siivotaan ja putsataan. Tuunko mäkin sinne aitaukseen? Tuu vaan. No kun mä ajattelin, että ne näytti kovin innokkailta, että... Siis kyllä, ja jos sä meet tolleen, että ne on noin innokkaita, sä meet tästä, että sä et ole antanut niille rehua, niin ihan mahdoton melkein päästä sisään. Siellä ne on syömässä. Tästä siivotaan tää betonialue. Ja possut sai kans niiden herkkua. Sitten olikin karitsojen ruoka-aika. Joo. Eli karitsoille jaetaan väkirehu. Niillä on tossa tommoset kaukalot, niin sinne kaukaloon vaan ja niin, että kaikki pääsee syömään. Okei, tää on mun lempparipaikka. Nyt tarkistetaan vielä karitsoiden vesi. Ja tarkastettiin aitaus ja virrat. Seuraavaksi mentiin ruokkiin vuohet. Sitten ne alkaa tappelee aina. Siivottiin aitaus ja vuohetkin sai herkkuja. Ja nyt me mennään ruokkimaan alpakat. Bella, Silla, Ofelia ja Aamu olikin meitä jo vastassa. Kuules Pella. Mennään. Et hypi. Alpakat on uusi tuttavuus haltijalan tilalla. Sitten laskettiin vielä lampaat, vaihdettiin niiden vedet, rapsuteltiin ja vikana Nyt lehmät. me tultiin tarkistamaan meidän emolehmät. Katsotaan, jos sä pääset vaikka tänne. Tai me vaikka sieltä reunaan. Lehmät oli innokkaasti tekemässä ystävyyttä. Ja 5, 6, 7, 8. Kaikki paikalla.